minua? Ei luotua sanaa. Tunnetkos minua? Tunnen kyllä. Kukas minä olen? Jukolan Timo. Enkö mä häntä tuntis? Oikein, minä olen Timo, sinun oma veljes. Hätä ei ole vielä suuri pojat. Suuri ja hirmuinen on päivä, joka lähestyy, ja sen nimi on hävityksen kauhistus. Kuulkaat, olen nähnyt hänen. Kenen ihmeen sinä olet nähnyt? Itse päämestarin, itse Luciferuksen. Kukas se on? Isä. Astuppa selkeä. Mihinkäs nyt mennään? Ylöspäin mennään. Niin kuuhun tultiin ja vei minun Luciferus sen viimeiselle reunalle, korkealle kukkulalle, jossa seisoi torni, vielä korkeampi, rakettu nahasta, saapas nahasta. Syvyydessä. Sakramenttu, poika. Onhan se maailma, josta läksytä. Katsele ja tutkiskele. Onko nyt siis hävitetty maailma, josta minä olin kotoisin? Sakramenttu, poika. Onhan tämä ennustus pian tapahtuvasta asiasta. Katsele ja tutkiskele. Koska on tämä tapahtuma? Jukolan pojille tämä ja terveisiä täysin kourin. Mutta koska ylhäällä pilven juuressa on näkyvä tulinen merkki, niin katso, loppu on läsnä. Siinä matkani, synkeä ja totinen tosi. Ihmeellistä, merkillistä ja hirmuista yhtä aikaa. Mutta oletpa kuitenkin oppinut lukemaan näillä harharetkillä. Lisä vielä, olenpa yhtä typerä kuin ennenkin. Pääni käy pyörään, sillä silmäni ovat nähneet itse Luciferuksen. Ai ai, kuinka karvainen se oli. Rukoile Jumalaa, veljeni, rukoile Jumalaa. Rukoillaan kaikki yhdessä. Minä olen nähnyt karvaisen Luciferuksen. Rukoillaan kaikki. No, jos niin tarvitaan, miksi emme rukoilisi? Kiitos Herran, että loppui se viinamyrkky. Älkää nyt enää tulko huulilleni pisaraakaan tätä juomaa. Sen lupaan ja vannon. Kirottu olkoon tämä helvetin sahti. Pahastipa teimme, kun rupesimme keittelemään tätä juoma-ainetta. Olemme eläneet kuin koiran kuonolaiset, mutta nyt tulkoon elämä toisenmoinen. Ja nyt ojalle. Ja kirves pohjalla niin 1000 myttyyn tuon pahalaisen vaskihärjän, tuon kirotun viinapannun.
Huomenna, koska on sunnuntai, lähdemme kirkkoon. Kirkkoon joka mies. Muutoin lankee päällemme taivaan hirmuinen viha.